jatkosopimus Ilvekseen, onneksi olkoon. Minkälaiset fiilikset on sopimuksesta? No tosi hyvät fiilikset, että vähän aikaa nyt kesti tällä kertaa, mutta hyvä, että tuli jatkosopimus. Minkälainen sopimus on? Se on ihan suora yhden vuoden sopimus. Katsotaan sitten vuoden päästä taas uudestaan. Olet tällä hetkellä pisimpään nyky-Ilveksessä pelannut pelaaja nykyjoukkueessa. Minkälaista se on ollut vuosien mittaan pelata Ilveksestä? No, joukkue on totta kai parantunut ja ollaan menty joukkueena eteenpäin ja sitten taustakin on mennyt hyvin eteenpäin. Että on hienoa ollut niin kuin pelata Ilveksessä 6 vuotta. Ja mikä on paras muistosi tältä ajalta? No, kyllä se on pakko sanoa se 2:sta 1:een nousu. Siinä oli muutamat karsinnat ennen sitä ja sieltä ei tullut sitä palkintoa. Totta kai ehkä vähän pienempi panos itsellä oli siinä, mutta kumminkin se nousu 1:een, niin se oli hieno. Olet aiempina vuosina asettanut maalintekotavoitteita. Onko tulevalle kaudelle minkälainen tavoite itselläsi? Maalimääriä. Sanotaan, että se on se yksi maali. Eli viime vuosi ilman maalia ja oli kyllä niin kuin pettymys itselle, että vaikka pelipaikka olikin välillä laidassa, mutta silti niin kyllä tykkää tehdä niitä maaleja. Että siitä lähdetään, että ensi vuonna se 1:ssä aukeaa se maalihana. Se on ihan varma, että sitten kun se 1 tulee, niin sitten tulee muutama muukin sen lisäksi. Uskoisin näin. Minkälaiset mahdollisuudet näet Ilveksellä ensi kauden 1:ssä? No hyvät ja hyviä vahvistuksia on tullut, että se on ihan sanomatta selvää, että lähdetään tappeleen siitä noususta, mutta siellä on kyllä muitakin hyviä porukoita, Hakat ja muut. Että minkälaisia terveisiä sinulla on tamperelaiselle futisyleisölle? Ei mitään, ensi vuonna tulkaa kattoon ja kannustaa Ilvestä nousussa. Ja erityiskiitos tietenkin Niilon pojille, että mulla on itse asiassa täällä huivikin. Onko se oikeutta? On. Se voi leikata sitten jotenkin tästä. Kiitän.